Sun ansiosta koko Suomi on täynnä alusvaatekuvia, jossa komeilee mun naama. Salla halusi saattaa teidät riitoihin. En mä tiennyt koko mainoksesta yhtään mitään. Se oli Sampon ihan oma keksintö vaihtaa ne kuvat. Sähän käskit mua tekemään jotain. Ja sä tottelit. Mä olisin menettänyt muutaman työpaikan. Sä päätit pilata Linnan maineen. Tajuutko sä, mitä sä oot mennyt tekemään? Kari, lopeta! Ei sä oikein puolusta tätä mulkkua. Hei, anna olla. Ei se ole pahoinpitelu arvoinen. Mä en halua enää ikinä nähdä sua. Mut Linda, kun... Samat sanat sulle. Mut kun mä ajattelin vaan meidän parasta.